ota jo. Hei, oota hetki. Niin, moikka. Vihdoin. No, jännittääkö? No vähän. Ootko jo muuten päättänyt, mitä laitat päälle? Tietty. Ja milloin meidän pitääkään olla siellä? Joskus 6 kai. Kultaa. Voi ei. Odota hetki. Tulin vain tuomaan aamiaisesi. Kuinka moneltako sinun tänään pitikään lähteä? Siis haloo äiti. Eikö sä huomaa, että mulla on just puhelu kesken? No voi anteeksi, neiti draamakuningatar. Puhutaan sitten myöhemmin. Sori. Sä tiedät. Äidit. No joo, tiedetään. Eli siis 6. Joo, nähdään silloin. Moikka! Mä meen jo, äiti. Hyvä on, mutta pidäkin huolta, että tulet ajoissa kotiin. Joo. Onnea, sisko. Kiitti. Nähdään.